mihin me ollaan menossa. Uimassa käydään. Joo. Eli mennään tekee avanto. Mukava kun pääs lomille, niin pääsee taas puuhailemaan näitä avantoja. Ai tohonko me hypätä? Tuolta. Tohon. Joo. Mun mielestä tossa on aika hyvä. Tuppa tähän kattoon. No joo, on se aika hyvä. Se on hyvä. Se on aika hyvä. Hyväs kohdas, mut. Oota, mä taion siihen avannon. Mites mä sen taion? Se on valmis. Ei sit se kovin vaikea to. Tosta vaan. Let's go. Do it. Okei, nyt pitää vähän rauhoittua. Kolme, kaksi, yksi, menee. Ai että! Vähän toi oli käsistä. Mä itse vaan katson puhelimen linssin läpi silleen, että joo, lunta, joo, nyt kuuluu joku läsäis. Vitsi, se näytti ilmasta, että mä hyppään yli. Näytti siltä, että mä tuun ihan tonne reunaan, mutta oikeesti mä tulin aika keskellä. Ehkä jopa etureuna. Uhho. Uima. Nyt se tulee vessi. Joo, no niin. Nyt! Nyt on tämän talven tavoite se saavutettu. Asia pistetty.